Se, mitä mä olen ja kannatan, tiivistyy yhteen asiaan. Kunnia. Mä sanoin sulle, että sun poika voi olla mun poika. Ja sit se on niin. Tässä on Ramadani. Tässä on Teppo. Sun leijona on isänmaallisten aarialaisten leijona. Mun leijona on Suomen leijona. Mä revin se irti, jos sä loukkaat mun poikaa jotenkin. Me on vittu raiskaajia, rikollisia. No ihan sama kuinka monta niitä on, mutta sun pitää lyödä ensin ja kovempaa, lyö päähän! Kun sun kaltaiset kusipäät. Just niin, kun mun kaltaiset kusipäät tänne, niin mitä sä teet? Valkoisen Suomen puolesta! Valkoisen Suomen puolesta! Lupa mulle, että sä pidät papusta huolta. No, mä vannon kautta munani.